What is up, guys? Welcome back to the channel, guys. We here with some more comedy with my guy Ismo with no Neen. Neen? I think I said that right, but and I ain't even going to pronounce the other sentence over here because it the other words because it all I know is sauna. I ain't even going to try it, but my guy is from Finland, comedian. I did some on my other channel, but I know on this channel I was going to do a little bit more comedy, do some sports here and there and stuff like that. So, but Ismo, checking this out. Y'all hit that subscribe button. If it plays. Don't wanna play. There we go. Koska mä oon kuullut jossain tämmösen väitteen, että suomen kieli on maailman yksi vaikeimmista kielistä oppia. Tää ois ihan niin kuin top 5 maailman vaikeimpien kielien joukossa. Niin mä en kyllä ihan voi käsittää, koska eihän tää nyt oo niin vaikeeta. Helppohan tää on, jorisee menemään vaan. Se pienenä osasi jo ihan hyvin tätä. Siis jos se on niin jotenkin se niin vaikea se oppiminen, niin sitten se on pakko olla siinä opetusmetodissa joku vika. Koska eikö Suomeen lähdetä opettaa aina jostakin, se lähdetään jostakin, että allatiivi, ellatiivi, illatiivi, ullatiivi, pallitiivi, kullitiivi, pillu. No, jostain tämmöistä ihme tiivisteistä, josta puolet tiputtaa heti pois kärryltä. Se, tai sitten lähdetään jostakin, että missä on rautatieasema? Helvetin pitkä kysymys, ehkä kerran elämässä tarvitaan. Että ei tämmöisistä pitäisi lähteä kieltä opettamaan, vaan kieli pitäisi lähteä opettamaan siitä, mikä on suomen kielen tärkein sana, mikä on koko kielen ykkössana, jolla pärjää kaikissa tilanteissa, joka on monipuolisin, monimerkityksisin, koko kielen oikeastaan pääsana, paras sana. Jos ette tiedä, mikä se on, niin mä voin kertoa. Se on ylivoimainen, siis kakkossana, toiseksi tärkein sana on I feel like that's how it is with the English language, like, it's so many words and stuff that sound the same, different meanings, it can be confusing, but to start learning that when you're young in Finland, that's too much. I don't even think, my son 4, I don't even think, they learning words, but I don't think that he can put together a whole sentence type of thing. They might be learning that, I don't know, it's a different world now. Tämä on ylivoimainen suomen paras sana. Best word in Finnish. Onko kielen ydinsana oikeastaan? Niin. Mä voin kertoa, mikä se on. No niin. Sillä pärjää 90% keskustelua. Se on se. Sillä, se on ihan... Se on hirveän käyttökunnassa. No niin, se tarkoittaa esimerkiksi, että minä alan nyt pitämään puhetta. No niin. Ja se tarkoittaa, että nyt on sitten jonkun muun vuoro puhua. No niin. No se niin, tarkoittaa, no että niin. Minun sormeen tuli haava. No niin. Se tarkoittaa, että lapset, lopettakaa riehuminen. No niin. That's almost like you can use dang. Oh wow. That's one of them words you can use for everything, right? Ja se tarkoittaa, että nyt se maito sitten kaatu. No niin. Se tarkoittaa, että mitäs minä sanoin. No niin. No niin. Ja se tarkoittaa, että en olisi ikinä aavistanut, että näinkin voi tapahtua. No niin. Se tarkoittaa, että ruoka on nyt valmista. No niin. Dinner ruoka on nyt syöty. No niin. Vieraat tuli. No niin, vieraat meni. No niin. Vieraat ei lähe, mutta isäntäväki toivoo, että ne vois pikkuhiljaa kohta alkaa lähteä. No niin. Meet johonkin ja sit huomaat, että siellä on valitettavasti pitkä jono. No niin. Sitten seisot siinä jonossa ja yrität ilmaista, että se jonoon pitäisi liikkua vähän nopeammin. No niin. The way he said. Ja sitten kun... It's great. The way he said is funny with just the expression. That's how you that one word for every type of situation and it just come with that expression and people probably like Thank you. No niin. Kun on vihdoinkin oma vuoro. No niin. Se on niin mahtava sana. Se on aivan... Se on kyllä... Se on loistava. Siis tämmöinenkin tilanne, että mies tulee yöllä kännissä kotiin. Vaimo on eteisessä vastassa vihasena, että no niin. Eikö me sovittu, että tänään sinä et juo mitään? No niin.
Siinäkin syytös ja puolustus hoituu samalla sanalla. Mahtavaa. Miksi sinä joit tänään? No kun kaverit oli silleen, että otetaan. No niin. Koska se on. Hölökyn kölökynkin voi olla. No niin, se on. Mä oon ihan varma, että silloinkin, kun suomalainen ihminen pääsee ekaa kertaa elämässä harrastamaan seksiä. Mutta silloin me yritetään, että me ei vahingossa sanota sitä ääneen. Mutta me ajatellaan kyllä, että no niin. Ja sitten tulee ennenaikainen siemensyöksy. No niin. Oh my god. Se on niin hieno, kun mä aluksi sanoin, että noni on Suomen tärkein sana, niin osa teistä saattoi olla vähän skeptinen. Osa saattoi ajatella vähän, että ei voi kyllä olla, ei voi mitenkään olla. Mutta nyt loputkin on silleen, että no niin onkin. Se on kyllä hieno. No, that was funny. I'm telling you, that's how it is. You have that one word, and it fits every situation. Fits every situation. That's what. No need, no need. No, that was funny. That was a good one. That was a good one. I'm telling you, one word, different expressions. That's what it is. Works. It works. But now this was good. Appreciate the guys for sending. I had like two people send me this recommendation. So hopefully y'all get to see this. I'm going to post it in my community tab on my other channel because that's where it came from. But like I said, doing some more comedy over here. So if y'all got some more recommendations, hey, make sure y'all send them my way so I can check them out. But like I said, I checked out two of Ismo's already. So I forgot which one they were. Most of them not too long. So, but the guy's funny. I think one of them, both that I did, they were in English. So they were the first one in Finnish for me, so, but glad they had the subtitles. So even if it's in a different language, as long as it's got the subtitles, I got you. But guys, that's all I have. Like I said, hit that subscribe button, send down those recommendations, and y'all be blessed, be the best, and be you. I'm out.